Ootko koskaan jikillä kalastanut taimenta? Minä en. Tää on ehkä ensimmäinen reissu. No joo, kerran joskus heitin ihan huumorimielessä ja sain semmosen. Mutta se miten tänään nyt on ja eilen on kalastanut jikillä, niin kyllähän tää on melkein parempi kuin mikään muu. No ei varmasti oo. Ihan yhtä hyvä kuin kaikki muutkin, mutta kannattaa olla uistirasiassa, kato monenlaisia erilaisia vieheitä. Jokaiselle, kato nyt. Oho. Jokaiselle uistimelle on se oma hetki. Kun välillä joku toinen ei toimi, niin joku toinen saattaa toimia ja se on hyvä, että sulla on siellä vähän valikoimaa. Mulla on itseasiassa lusikoita, lippoja, vaapuja. Siellä on yksi jerkkikin jopa. Sitten siellä on näitä jikejä. Yleensä jos kala ei nappaa, niin kannattaa vaihtaa enemmän viehetyyppiä kuin väriä. No, mulla on vähän semmonen fiilis. Koska jos sä vaihdat lipasta toisen, niin samalla se väläkyttää. Jos ei halua ottaa semmoiseen välkkyvään uistimeeseen, niin sun on turha käyttää sitä. Mutta toisaalta välillä se haluaa just semmosen. Niin sen takia sulla pitää niitäkin olla lippoja siellä pakissa. Se on taimen. Kenties. Katsotaanpa onko siellä. Ja vähän sillä näyttää, että siellä olisi taimen. Meikö innokas? On nää kyllä kovia pistää vastaan, kun vertaa johonkin ahaveniin tai johonkin. Tavoitteena olisi saada mitallinen kala. Sitä ei ikään tiedä, missä niitä menee tuolla. Tuossa tuli äsken hyvä tärppi. Vaihtoi erivärisen jikin siihen. Se näytti, että se kävi ehkä vaan vetämässä sitä jikiä. Saiko se sen verran kuonoonsa, että se ei ota uudestaan. Vähän tuulipussia. Eikö mä välillä heitän tällä tavalla, että no mäpä näytän, kalastan tämä nyt loppuun asti. Tämmöstä raivouittoa annetaan tälle jikille. Eli heitän tuonne ja sitten tämmöstä nopeaa uittoa ja sitten vetää vähän hitaasti välillä. Tällä saa nuo kalat heräämään. Mennään lähemmäs tuota rantaa. Ja yleensä kun mä tässä uitan, niin mä uitan sillä, että mä nypytän koko ajan. Vähän epäsäännöllisesti, niin se pikkusen niinku pomppii tuolla. Ei missään pohjassa, vaan väliveessä tai pinnasta ehkä puoli metriä. Pikkusen tuulisia kelejä on, mutta ei se haittaa, ei ole liian tuulista onneksi. Täällä voi olla kovaakin tuuli. Voi mennä kelit aika huonoksi. Mut jikillä on tullut taimenta. Ihan hyvä. No nyt heti alkoi puhaltaa ihan reilusti. Kokeillaanpa tästä esimerkin vuoksi, että se on tämmönen poukama. Katsotaan tulisiko sitä kalaa. Tuossa olisi nuotiopaikka rannassa, mutta ei siinäkään puuta ole. En tiedä, pitäisikö se jostakin vähän kerätä puuta. Saisi semmoisen sopiva kasan tehtyä. Sieltä otti. Se ottaa välillä ihan pinnasta. Kun se jiki osuu veen pintaan, niin se ottaa heti. Se tulee jostakin. Tää onkin pieni. Tommonen 20 senttinen. Käy tärppimässä. Ei halua kunnolla ottaa kiinni. Ei varmaan ollut sitten iso kala, kun ei napannut kunnolla. Muutama 100 metriä on vielä tää rantaa, mitä kalastaan tässä. Ja joku fisu vielä. Voitais käydä kyllä vähän tuossa syvän puolella. Mennään sen verran pitkälle, että ylletään just heittää tuohon rantaan ja myöskin tonne syvemmän puolelle. Siellä on taimen. Mä ajattelin, että mä alan heittää tää jikiä nyt. Mä mietin, miten perhokalastajat tekee. Ne heittää
Ja sitten nypyttää tosi nopeaa. Pakeneva kala efekti tulee siinä. Ja sitten pysäyttää, niin taimen lyö kiinni ja no, miten siinä kävi? Taimen löi kiinni. Ai, tää on vähän isompi. Tulepa tänne. Nättiä. Wow! Makia kalaa. On hyvän värinen. Tämä lähtee kuule meillä ruuaksi. On hyvän näköinen taimen. Siinä on kato pikkusen tämmöstä koukualakua tuolla. Semmonen taimen sieltä tuli. 45 senttiä ja tämä lähtee kuule ruuaksi. Mä paistan se foliossa. Tehdään nuotio, jos me löydetään jostakin kuivaa puuta. Tähän vielä parikymmentä senttiä, niin se on jo hieno taimen. No on tääkin, mutta että jossakin vaiheessa ne kato ne haaveet, niin olisi kiva, kun ne toteutus. Mut semmonen 60, no ei 60, 70 senttinen taimen. Se on mulla pitkään ollut semmonen haave. Oon mä vajaa 60 senttisiä luonnonkaloja on joskus saanut, mutta no ja oon mä istutettuja yli 60, mutta en mä laske niitä, ei niitä voi ihan eri asia koona. Mutta on tyylikäs kala, pisteitä on ihan ympäri asti. Ja jopa vähän valkoiset eväänreunat. Ollaan kato rautuvesillä, taimenetkin on melkein rautuja. Aika jännä miten se täällä menee tällä. En tiedä onko joka paikassa, en ole niin paljon seurannut taimenien eväänreunoja, mutta siinä on vähän semmoista niinku rautufibaa tässä jo. Ja tuossa jonkun kilometrin päässä, no ehkä 10 kilometriä, niin siinä on semmonen Rautujärvi, mihin mennään seuraavaksi tästä kun lähdetään. Niin pikkusen tuulisia kelejä on, mutta ei se haittaa, ei ole liian tuulista onneksi. Täällä voi olla kovaakin tuuli. Voi mennä kelit aika huonoksi. Tommoseen se nappas, se on vähän lyhennetty versio. En muista jikin mallia, mutta tämmönen. Eli minäpä näytän miten homma tehtiin. Tässä nyt on syvä vesi. Ollaan tämmöisen syvemmän veden ääressä tässä ja heitetään tuonne niin kauas kun jaksetaan ja nopeaa nyppyä. Sitten annetaan vauhtia tälleen reilusti, vaikka 10 nopeaa nostoa. Sitten pysäytetään. Vähän kelataan taas 10 nopeampaa. Tai 7. Saattaa olla 6, ei sille ole mitään väliä. Ja se jiki ui tuosta pinnasta ehkä, en mä tiedä mitä se on, puoli metriä vaikka, ei se kauhean syvälle mene. Oon mä välillä koittanut vajouttaakin, mutta kyllä se taimen tulee tuosta lähempää pintaa hakemaan tuon jikin. Ja jos joku perhokalastaja tulisi tähän heittämään perhoa, niin se heittäisi varmaan jotenkin isompaa kalajäljitelmää, niin tämä jikihän nyt on ihan sama asia. Se on vaan tehty eri materiaalista. Jikien väreistä, jos mä nyt tässä heitän muutama ajatuksen, niin mä käyttäisin mieluiten tämmösiä, tai käytänkin, mahdollisimman ehkä tylsiä, jopa rumia, tummat värit, ehkä jotkut tumman vihreät, tumman ruskeat, tumman mustat, oikein tumman mustat, ei vaan semmoiset tosi tummat värit vois olla semmonen, mistä kannattaisi tähän liikkeelle. Kirkas vesi, aivan turhaan sä laitat kovin räikeätä väriä. Ja se on tottunut seurailemaan tuolla V-alla, mitä siellä tapahtuu, niin se kyllä näkee ne tummat uistimet. Ei tarvi olla niitä räikeitä värejä. Mut sitten jos on tummat veet, niin sitten laitetaan kirkkaat värit. Jos kalastaa, no vaikka jossakin Oulujoella, jos tulisi taimenta lähtisi pyytään tai ahaventa yleensäkin, niin räikeät värit sitten. Mutta täällä kirkkaissa vesissä melkein sama mitä kalaa kalastaa, niin kyllä se on se, ainakin näissä jikeissä, niin tuntunut, että tää tumma on ollut hyvä. Mulla on pari eri väriä, tummanruskea ja vähän semmonen keskiruskia väri ollut ja kummallakin on tullut. Ja viime kesänä vihreillä, tumman vihreät toimi, niillä tuli harjusta. No silloin ei ollut taimenvesillä, silloin oltiin harjusvesillä ja voisin sitäkin käydä kokeilen tässä, että löydettäisikö me harjusta jostakin. Mä haluan käydä rautuvesillä ensin.
Jikissähän on se juttu, että kun se koukku on siellä jikin etuosalla ja sitten siellä on sitä tyhjää, niin se on toisaalta hyvä, että siinä on sitä tyhjää, koska sitten ne pienemmät taimenet ei turhaa ota siihen kiinni, niin niitä ei tarvitse irrotella. Mutta sitten sulle, jos on lippa ja sulla on joku kolmiharakoukku siellä, niin ne jää ne pienetkin taimenet kiinni. Sitten sä irrottelet niitä. Se on vähän ehkä sellaista turhaa hommaa. Mukavampihan se on kalastaa näitä isompia. Ostin pari vuotta sitten Ikealta tämmösiä kuivapusseja. Ikea Ingvar ei oo tehnyt oikein hyvin tätä, koska siellä on vesi. Mutta mä ostin semmosia oikeita kuivapusseja, mutta nyt mulla ne on jäänyt kotiin. Jos lähdetään veneilemään ja varsinkin kellunta hommissa, niin tavarat tuonne eteen ja kuivapussiin, niin eipähän kastu. Vieläkö sais tuo perheen mukaan tänne? Tässä vaimokin työt saa etähommiksi ja sitähän kerkiäis kesällä sen pari kuukautta käymään Lapissa. Möis omakotitalon pois ja ostais asuntoauton ja elämä on valintoja. Mulla tulee aina tässä kohtaa mieleen se yksi tilanne, kun mä ajoin Corollalla yhden talon pihaan ja se yksi isäntä ihmetteli, että mikä tuo auto on. Se on minun auto, että minä ajan sille. Minä oon sillä tullut tännekin. Sillä ei kauheasti ole merkitystä, millä sitä niinku ajaa paikasta toiseen, koska se ei mulle niinku oo, auto ei mulle oo niinku se juttu. Kyllä mulle se juttu on niinku olla täällä vaikka niinku nyt. Kato näitä maisemia. Se on ihan sama kuinka kallis auto sulla on. Niin nämä on meille kaikille nämä maisemat, niin ne on tasan samaa hintaiset. Ei sitä, vaikka olisi laadukas auto, niin ei sitä sen laadukkaammin ole niin läsnä kuitenkaan täällä. Kalastus ei ole sen laadukkaampaa. Nämä välineetkin mitä mulla tässä on, niin ei nää mahdottomia maksaa, että siinä on kellutaringas on näitä, saa muutamalla satasella, mutta tääkin on vähän semmonen vehe, että kannattaisi ennemmin hommata joku vähän toisenlainen laite. Vaikka tommonen soutuvene, tuolla on ranta täynnä venneitä. Kaikki on tommosia aika pieniä venneitä, ei tässä kovin isoa veneitä tarvii olla. Muutama 100 euron vene ja vähän kalavehkeitä, heittää ankkurin veneen tähän järvelle ja kattelee maisemia ja kalastaa taiventa. En tiedä, on tää hienoa. Aina tyhmä, että mä ajan satoja kilometrejä ja kellu täällä järvessä ja heitän tämmöstä lerppua tuonne järveen, missä on koukku kiinni. Ja toivon, että sieltä joku kala nappaisi. Jos se niin näin ajattelee, niin jos olisi vaan retkeilijä, niin olisi se paljon helpompaa. Kun eihän kaikkiaan kiinnosta kalat ollenkaan. No kyllä mä ymmärrän, mitä järkeä siinä oikeasti on. Tommosia limalötköjä tuolta järvestä niin kerätä ja olla ihan mielissään. Tyhmä laji, eikö? On. Ihan sairas. Siinä samassa ajassa, mitä mä kulutan aikaa niin reissuaikana, kun 4-5 päivää. Sitä ehtis melko ison lenkin tekeen tuolla tunturissa. Ja näkee aika hienoja maisemia. Lopettakaa kalastus ja lähtekää retkelle, on se paljon helpompaa. Toisaalta sitten, jos saisikin sen ison kalan, niin olisi se aika hieno. Jotenkin nämä maisemat, kun on niin hienot, niin tajuaa sen, että kyllä tosta ehkä saisi enemmän irti kuitenkin, että kiipiäisi tuonne vuoren päälle ja kattelisi sieltä. Ja tuolla nuo vuoret tuolla takana. Kyllä mä alan ymmärtää mehtämikkoa. Pitäisi tehdä vähän sillä, että pikkusen ottaisi sieltä niin mehtämikon tyylistä niin niitä vinkkejä, että ei välttämättä aina ihan tienvarsipaikoille, vaan pikkusen tonne ylemmäksi. Että ei nyt mitään hulluja vaelluksia tehdä, mutta pikkusen lähetään tuonne. Mä joiltakin osin kyllästyn välillä siihen, että on kaikki välineet ja tavallaan itse asiassa mulla on ruokaakin nyt vähemmän mukana mitä moneen vuoteen. Mä oon pakannut semmoset evässäkit, missä on joka päivälle jotakin päiväpussit, mutta nythän kun tuota kallaa tulee, niin ei tarvi kajota niihin säilykkeisiin ollenkaan. En minä tiedä. Mulla tulee näitä ajatuksia vaan. Eihän näistä nyt oikein puhumallakaan pääse. Se on pakko ajaa tuohon rantaan ja lähteä niin eteenpäin. Tai ei se pakko ole, mutta kusettaa niin paljon, että on melkein pakko. Kyllä sitä välillä on mukava palata tämmöisten perusasioiden ääreen ja jättää ne laitteet ja systeemit pois. Mutta toisaalta sitten tässä on muutama syvempi ja isompi järvi. Jos menis veneellä sinne ja luotailis, niin olisi se makia heitellä vähän jikiä taimenelle tai nieriälle, raudulle siis. Sori. Meinas jo kaikki Lapin miehet syöksyä kimppuun, kun sanoin nieriä.
Se on rautu. Ei sitä saa sanoa nieriäksi. Ei täällä lakkojakaan oo. Ja kyllä ne on hilloja ja nieriöitä, mitä täällä pyydetään. Eikö rautuja? Sori. Noniin, se oli siinä. Tässä on ihan selvästi teki pikkukala. Heitetään vähän jikiä, katsotaan mitä ne on, jos ne ottais kiinni. Joku sitä otti. Olisiko ne taimenia sitten? Joo, pikkutaimenia. Jatketaanpa eteenpäin. Siinä on tuossa parisajan metrin päässä on järvi ja joki. Tuosta lähtee puro tuosta järven päästä. Se menee varmaan sinne toiseen järveen. Ja sillä menee isompi joki. Mä haluan, että me saadaan sieltä vähän isompia taimenia. Sieltä otti taimen. No ihan pikkutaimenia nuo, mitkä hyppii tuolla. Ei oo mikään jättiläinen kyllä, mutta kyllä se niinku ui silti. Tässä on tämmönen pieni lampare, että tähän tulee tuo joki tuolta ja lähtee jostakin tuolta päästä. Tää on hyvä tämmönen välispotti tässä, missä kalat tykkää pyöriä. Tää on tämmönen lähes mitallinen. No tämän kokoisesta lammesta mä oon saanut pari kilon taimenen tuosta ehkä 20 kilometrin päästä. Samanlainen lampi se oli, paitsi siinä ei edes ollut mitään ojaa. Tässä on sentään, kun nämä joet lähtee, molemmista päästä menee joki, niin siinä on kutupaikkoja. Kyllä Kanejärvessäkin kuttee kalat, jos ei ole joki. Tuolla on paljon pikkutaimenta ruokailee tuolla Kaislikon reunassa. Mihin meidän pitäisi mennä? Tässä nyt ei oikein nyt ollut. Nyt lähdetään kalastamaan rautua tuolta. Elikkä se on semmonen järvi. Noin, siinä. Merenpinnasta joku, on se ehkä päälle 700, 6,5 tai 6,5-7 kieppeillä varmaan suurin piirtein. Elikkä näillä korkeuksilla ei ole harjusta eikä haaventa eikä haukia. Siinä on taimenta ja rautua tässä järvessä. Mä oon kalastanut siinä 2012 vuonna ainakin 2 tuntia ja en saanut silloin kallaa ja sen jälkeen en oo käynyt siinä, kun oli niin huono paikka. Ei vaan ihan ohi menne joskus kalastettiin tässä tuolla toisaan päässä ja silloin mä muistan, että täällä päässä oli vene, tuolta lähtee joki alaspäin ja tuolta perältä lähtee joki ylöspäin. Mä kävin siellä äsken, mutta se oli niin pieni joki, että sitä nyt ei tarvi edes välittää siitä. Se ei ole semmoinen, että se keräisi kaloja sinne. Mutta sitten tuonne alaspäin, kun lähtee joki, niin siellä voi olla jotakin kallaa. Ja lähdetään kattoo, tutkimaan, selvittää. Tuu mukaan, älä jää sinne, tuu mukaan. No oothan sä tässä nyt jo videolla. Kyllähän sä nyt katot tää koko ajan. Mennään katsomaan, tuleeko jotain kaloja. Täällä alhaalla on sääskiä, kun täällä ei tuule. Tänään on ollut kovempi tuuli. Näköjään vähän rauhoittuu koko ajan. Mulla on sääskimyrkkyäkin mukana, että jos tää nyt oikein sääsket innostuu, niin päästään niitä karkuun sitten. Tässä oli hauska huomata, kun täällä on tämmöstä kanervikkoa ja sitten tässä on tämmöstä pientä koivua, niin täällä missä on kuivempaa, niin täällä pörrää nuo mäkäräiset ja muut. Sitten kun kulkee tämmöstä vähän kostiampaa aluetta, tässä on vähän vaikeampi kulkea, tässä on pidempää tämä vaivaiskoivu, mutta tässä ei ole niin paljon pikkuötökkää, mikä on rasittavaa ötökkää. Hellankukkia. Kannattaa tulla tänne heinäkuussa. Sanoin siis itselleni. Kilpisjärvestäkin saa helpommin rautua kuin täältä. Kato, siellä kävi pinnassa. Siinä kävi pinnassa kala. Nyt laitetaan kamera pois. Aletaan kalastaa. Olisi mahtava saada rautu. Mä ajattelin, että mä kalastan niin kauan, että mä saan raudun, mutta kello on nyt 9 illalla ja jos mä nyt vaikka 5 tuntia kalastaisin johonkin 2 asti ja jos ei tule rautua, niin
Kyllä me sitten lähdetään pois täältä. Tää laittaa sääskimyrkkyä vielä. Tää on sääskiä jonkun verran. Nykyään porukka käyttää rypsiöljyä. Mutta minä käytän tämän loppuun ensin. Tää on aika vanha pullo ja näitä ei saa enää. Ja arvotavaraa ja on hyvää tavaraa. Katoppa kuule, kun sääsket lähtee pois. Tuohon vähän tommonen pieni satsi. Tuonne otsaan ja silmiin laitetaan vähän suuhun. Ei tarvitse muuta kuin katsoa sääskiä, kun laittaa silmiin, niin ennen kuin laserkatse, ne putuaa pois. Ei vaska. Joo. Miksi nämä jutut taas alkaa? Täällä on sääskiä, nyt lähdetään kotiin, ei vaan mennään kalalle. Siellä mitään on, kunhan säikyt. Luulit jo. Luulit jo. Täällä on kaloja. 2 heittoa jo. Ei vieläkään tullut.